Tässä tämän päivän kirjavalikoimassa on tiedossa, olisi tällaista lukemista ja tai tällaista. Mikähän tää on? Taikka tämmönen. Tää on kiinnostavaa, ei mitään kansitekstejä eikä kuvia. Niinpä, koska tää on e-kirjojen lukulaite. Elektronisten kirjojen lukulaite, jolla luetaan sähköiseen muotoon tallennettuja kirjoja, ja tässä on luettelo niistä kirjoista, mitä tähän laitteeseen on jo talletettu. Ensimmäinen sivu ja tässä on toinen sivu. Robbie Williams on hieman outo kirjailija-nimi, samaten kuin toi Haydn, eli täällä voi kuunnella myös musiikkia kuulokkeista sitten samalla kun lukee. Mutta avataan tästä joku kirja, vaikka toi 4. kirja tosta. Tää kyseinen laite toimii numeronäppäimillä, että painetaan aina vastaavaa numeroa, mitä tuolta halutaan valita. Jaha, ja tää hyppäskin nyt suoraan sitten kirjan keskelle sen takia, koska mä olin jo lukemassa tätä kirjaa, eli mä olin jo selannut ne alkusivut ohi ja on näköjään päässyt tähän asti tätä kirjaa. Seuraavalle sivulle pääsee tosta näillä nuolinäppäimillä ja taaksepäin pääsisi tuolla toisella. Näin. Tekstin koko on valittavissa tyypillisesti kaikissa laitteissa. Ja tää nyt on suunnilleen mun silmille sopiva tekstikoko, mutta tosiaan sitä voi suurentaa ja pienentää, tosta se suurenee. Se on aika kookasta ja pienempään suuntaan voi mennä sitten avaamalla täältä tämän valikon, ja valikossa on sitten tietysti muitakin toimintoja, että voi etsiä jotain tekstiä tai hypätä jonnekin alkuun tai loppuun. Valitaan tästä tämä tekstikoko. Otetaan vaikka toi voisi olla sellainen aika sopiva tekstikoko noin. Tähän mahtuu tosiaan satoja tai tuhansia kirjoja, että on sinänsä mukava kantaa mukana. Näin pieni, menee taskuun, huomattavasti pienempi kuin nämä perinteiset kirjat. Ja luettavuus on kyllä mun mielestä hyvää luokkaa. Nyt ollaan keskipäivän kesäauringon valossa ja näin hyvin tää näkyy tää näyttö. Että näähän on valmistettu sellaisesta erikoisteknologialla, e-ink nimeltään, sähkömuste, ja siinä ei tarvita erillistä valonlähdettä ollenkaan. Se ikään kuin kun se teksti kerran tulee tuohon näytölle, se pysyy siinä, ja siitä johtuu myös se, että näiden akun kesto on todella pitkä.